Teollisuus on aina nojautunut hyvin liikenneyhteyksiin. Liikenneyhteydet ovat teollisuudelle erittäin tärkeitä, sillä raaka-aine täytyy kuljettaa tehtaaseen ja valmiit tuotteet markkinoille. Ei ole siis ihme, että teollisuus sijaitsee yleensä vesi-, raide- tai tieyhteyksien äärellä. Luvun alussa merten, jokien, järvien ja kanavien vesiyhteydet olivat käytännössä ainoa tapa kuljettaa suuria määriä tavaraa, sillä vaihtoehtoisena kuljetustapana olivat hevosvetoiset kärryt. Vesikuljetukset kehittyivät merten purjealuksista ja kanavien hevosvetoisista proomuista höyrykäyttöisiksi 1800-luvun aikana. Myöhemmin 1800-luvulla rakennettiin raideyhteyksiä, jotka mahdollistivat höyryveturin ansiosta suuren tavaramäärien, erityisesti raaka-aineiden kuljettamisen maateitse. Junaliikenteen kehittyminen mullisti teollisuuden kuljetukset. Tehtaita alkoi ilmestymään yhä enemmän rataverkoston ympärille. Rekka-autojen kehittyminen vei junaliikenteen mahdin. Yhä enenevässä määrin tavarakuljetukset siirtyivät maanteille. Myöhemmin rekoilla alettiin kulkea satojen ja jopa tuhansien kilometrien matkoja, koska työvoiman kallistuksen seurauksena ovelta ovelle kuljetukset olivat lastauksia ja purkuja halvempia esimerkiksi alle 1000 kilometrin etäisyyksillä. Radan varsille jääneet teollisuuslaitokset unohdettiin ja ne saivat rapistua rauhassa.